Uusi Godzilla-elokuva, Godzilla, Kaiju Wakusei, on vihdoinkin tullut jonnekin, mistä me suomalaisetkin sen voimme nähdä. Joten eiköhän anneta monstereiden kunkun uusimmalle teokselle arvostelu. Niille, jotka sitä eivät tiedä, meikäläinen on ollut iso Godzilla-fani jo lapsesta lähtien. Näitä leffoja tuli joskus VHS-kaseteilta katsottua uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Ja kyseinen fanitus jatkuu vielä tänäkin päivänä. Joten kuullessani tästä leffasta meikäläisen kiinnostus heräsi saman tien. Totta kai jo se fakta, että tämä on Godzilla-elokuva, herätti kiinnostuksen, mutta tämä on myöskin ensimmäinen kerta, kun iso G otti askeleen animen suuntaan, joka on kiintoisaa. Myöskin sivumaininta pitää heittää hämmästyksestäni siihen, että tämä on jo kolmas Godzilla-jatkumo, joka on meneillään tällä hetkellä. No, aloitetaan. Elikkäs. Leffa on ensimmäinen osa tässä sarjassa, joka on ilmeisesti paisumassa trilogiaksi. Ja suoraan asiaan. Eli pidinkö minä, iso Godzilla-fani, tästä elokuvasta? Kyllä. Tämä leffa oli ihan hyvä Godzilla-elokuva. Mutta se kysymys, minkä monet tahtovat varmaankin tietää, on, että voiko tätä suositella muille kuin Godzilla-faneille? No, se teidän täytyy päättää itse, mutta annan tässä spoilereita vältellen pientä puhetta kyseisestä elokuvasta, jonka jälkeen annan oman mielipiteeni tuohon kysymykseen. Ja puhuessani tästä elokuvasta yritän pitää sen mahdollisimman avoimen näkökulman, eli yritän olla puhumatta liikaa fanin perspektiivistä. Eli leffa sijoittuu pitkälle tulevaisuuteen, jossa ihmiskunta on hylännyt maapallon, kyllä vain, Godzillan vuoksi. Meille kerrotaan flashbackissa, kuinka erilaisia monstereita rupesi pikkuhiljaa ilmestymään maapallolle. Fanit saavat tästä hieman easter eggejä tuttuihin kaijuihin. Ja pahin näistä monstereista, Godzilla, oli liikaa ihmiskunnalle. Joten viimeisenä toivonaan ihmiskunta laukaisi raketit ja pakeni avaruuteen. Ja valon nopeudessa matkustamisen tuloksena siitä on maapallolla kulunut 20 000 vuotta, kun tämä tapahtui, vaikka ihmisille se on vain 20 vuotta. Nämä 20 vuotta he ovat yrittäneet löytää uutta asutettavaa planeettaa, jossa ihmiset voisivat aloittaa alusta, mutta turhaan. Koska ruoka- ja happitarpeet ovat alkaneet käydä vähiin, muuta keinoa ei tunnu enää olevan kuin palata vanhalle tutulle tellukselle ja kohdata Godzilla uudestaan. Tässä kohtaa päähenkilömme astuu kuvioihin, koska tämä on keksinyt mahdollisen heikkouden tästä liskosta. Joten hän ottaa mukaansa muutama sata sotilasta ja laskeutuu maan pinnalle aloittaen taistelun ihmiskunnan kohtalosta. Okei, elikkäs tarinallisesti tämä on aikaste sitä basic-tavaraa, mutta ei nämä Godzilla-elokuvat yleensäkään ole sitä Naruto-tason tarina-epoksia. Se mitä näissä leffoissa mennään pääasiallisesti katsomaan on ne monsteritappelut, ja sitä täälläkin saadaan ja ihan kivasti. Aluksi kun joukkomme saapuu maapallolle, he kohtaavat kivoja muutoksia, jotka 20 000 vuotta tuovat tullessaan, kun nämä loharimaiset otukset hyökkäävät. Aivan uusi designi monstereille, ja tappelu näitä vastaan on sehän kiva aloitus, mutta se todellinen tavara alkaa, kun iso G, Godzilla, astuu kuvioihin. Koska tämä on animoitu, niin tällä on paljon potentiaalia olla eeppisempää tavaraa kuin live actionissa, mutta valitettavasti asia ei ihan niinkään ole. Siis kameraliikkeet ja tavara ihmisten näkökulmasta on todella siistiä, mutta se itse Godzilla tarjoaa pienosta haittaa. Monissa otoksista, joissa sen koko ruumista kuvataan, Godzillan liike on aika rajoitettua. En tiedä miksi, varsinkin kun lähikuvissa sen liike on usein hyvinkin eloista. Lisäksi Godzillassa on yksi todella näkyvä ongelma, sen koko. Siis oikeasti, eikö tätä nyt hieman olisi voitu suurentaa? En myöskään ole iso fani tekstuurille, jota he käyttivät Godzillassa. Mutta jos toiminta ei actionin puolesta klikkaa, niin sitä voidaan korvata tykästyttävillä hahmoilla vai mitä? No, suoraan sanottuna hahmot eivät nekään ole ihan sitä parhaimmistoa, mitä ne voisivat olla. Päähenkilöstä Haruosta mulla on sekalaiset mielipiteet. Jonkinlaista Eren hahmoa tästä on yritetty tehdä, mutta kun soppaan heitetään se johtaja-aspekti, että tämän tyypin pitäisi olla jonkin sortin alfa, ja sitten vielä sympaattisuus, niin meillä on hahmo, johon on aika hankalaa samaistua. Godzilla-leffoissa meillä on joskus ollut hyviä päähenkilöitä, joskus vähän heikompia, mutta he tekevät aina tehtävänsä, ja kaipas Haruokin tuon kriteerin täyttää. Loppupuolella, kun hahmo rupeaa hieman pädäisimmäksi, aloin itse asiassa tykätä tästä tyypistä hieman enemmän,
ja tahdon nähdä hänet uudestaan jatko-osissa. Ja pienenä triviana, en tiedä onko tämä sattumaa, mutta Haruo kantaa samaa nimeä Haruo Nakajiman kanssa, joka on edesmennyt näyttelijä ja alkuperäinen mies Godzillan puvun sisällä. Rauhaa hänen sielulleen. Mutta valitettavasti muut hahmot eivät jääneet mieleen ihmeellisemmin. Toivottavasti jatko-osat parantaisivat siellä hieman. Ja kuten kaikki ovatkin varmaan jo huomanneet, niin tämä leffa on 3D-animoitu. Tyyli on aikaisten erikoinen, mutta siihen tottuu nopeasti. Mun mielipiteeni tästä animaatiosta voisi harvoja poikkeuksia lukuun ottamatta tiivistää näin. Tämä elokuva näyttää siltä, miltä 2016 ja 2017 Berserk-sarjojen olisi pitänyt näyttää. Siis kaikki se viha, mitä Berserkin 3D-animaatio sai niskoilleen, olisi todennäköisesti vältetty, jos he olisivat saaneet siitä tämän näköistä. Mutta toisaalta, koska tämä on leffa, niin budjetti on täällä selvästikin isompi, ja se Berserkongin sitten toinen tarina se. Isoin asia, mistä meikäinen valittaa leffassa on, että siinä kestää hieman liian kauan, että tapahtumat lähtevät rollaamaan. Meinaan, että 1,5-tuntisella leffalla kestää puoleen välin ennen kuin ryhmä pääsee laskeutumaan. Siis tajuttiin jo, ihmiskunta on pulassa ja ainoa keino selviytyä on tappaa Godzilla. Joo. Mutta toisaalta leffa on Kickstarter-trilogialle, joten kaipaa se hieman hitaampi alku on ymmärrettävää. Mutta loppujen lopuksi, Godzilla Kaiju Wakusei oli tyydyttävä elokuva. Muutamilla asioilla mistä en pitänyt, mutta veikkaisin, että perusjantterit tästä leffasta kyllä nauttivat. Sen sanon, että suurimmat ongelmat, mitä äsken menin sanomaan, korvataan kyllä lopussa. Katsokaa niin tiedätte mitä tarkoitan. Eli jos sinulla ei ole aiempaa kokemusta Godzillasta, niin tämä saattaisi olla ihan okei paikka aloittaa. Ei tämä parasta tavaraa ole, mistä ison gen kanssa voisi alkaa, mutta todellakaan se ei huonoinkaan paikka ole. Mutta en usko, että isoja kylmät väret hetkiä paljoa tulee vastaan, jos et ole Godzilla-fani. Mutta tuo sanottuna, jos sä olet Godzilla-fani, niin kuin mä olen, niin tämä leffa on pakko katsoa ja isot suositukset. Arvosana 8/10.